aurinkoenergia on saavuttanut verkkosähkön hinnan, eli se on tullut kannattavaksi ja nyt on tosi paljon tehty aurinkoenergia-investointeja. Yksittäiset kotitaloudet on tehnyt paljon investointeja. Tietysti niin kuin energiakriisin myötä halutaan enemmän stabiloida sitä sähkön hintaa ja saada hallintaan sitä sähkön tuotantoa ja sitä sähkölaskun suuruutta. Suomessa niin tämä kokonaisaurinkoenergiatuotanto, mikä katsotaan paneelista tämän vuositasolla, niin se on samaa suuruusluokkaa kuin mitä esimerkiksi Saksassa, mutta että sitten se vaan ajoittuu eri lailla, mikä sitten olisi kiva, jos olisi hyviä varastointimahdollisuuksia. Suomeen on kyllä rakenteilla ihan isoja aurinkopuistoja. Hankeehdotuksia on itse asiassa enemmän, että jos on aurinkoinen päivä Suomessa kesällä, niin aurinkoenergia, jos ne kaikki toteutuisi, niin aurinkoenergia tulisi niistä enemmän kuin mikä on Suomen nettoenergiatarve.